Terveystalo koulu. Hissikuva ai. Aijaa. Harrastus. Kyllä niin kuin tänä päivänä kyllä. Joo. Pieni. Joo. Me jää tässä ja te menette sitten tänne ylös. Kiitos. Moi. Tuu seuraavalle kierrokselle. Okei. Tuu sen 2009 1116 4 13 persons are 1000 kilos. Niin se vai kiva, jos pitäis mennä vai kori. That's it.